Hyvää päivää kaikille, se on Teri täällä näin ja pitkästä aikaa Mario Kart 8 parissa. Viime jaksossa pelattiin Mirror Modessa Special Cuppi, kyllä. Nyt olisi tarkoitus jatkaa Mirror Modessa noihin retrokuppeihin. Nyt sitten kyseessä seuraavana Shell Cuppi vissiinkin, näissä Grand Prixia. Ja Mirror Mode. Ja milläkään hahmolla mä en oo vielä pelannu. Katotaas täältä. Onko mä Jousilla pelannu? Olen. Millä helvetin mä en pelannu? Onks DK:lla? Oon DK:lla pelannu. Variollakin on pelannu. Tuodette. Tällä mä en oo koskaan muuten pelannu, en edes onlineissa. Pelataan tuodetella. Jähyy! Mä en tiedä, että tää on muija. Alus. Mä luulen, että tää on vaan joku toadi. Vittu pinkki toadi. Mutta mitäs me laitetaan? Mikä tää? Teduk. Pitäisikö ottaa mönkiä vai... Pitäisikö ottaa tähän peruskartti? Kokeillaan täällä saada jotain aikaiseksi. Joo, Shell Cuppi. Muumuumidaus. Tosiaan nyt ei tätä yli viikkoon pelannut. Katsotaan mitä tästä tulee. Vai tuleeko mitään? Kai siitä jotain on pakko tulla. Mario Kart. Muumuumidaus. No niin, siellä on tuolette itse hurraamassa. Onpa söpö pinkki auto. Tiit, tiit. Neen. Nää haukat. Öi vittu. Osaankin kääntyykään. Tuntuu tosi oudot, kun mä oon pelannut sitä Garden Warfarea PC:llä. Jotenkin... Ui vittu. Ja... Mä pysyn pois täällä. Tieltä. Vähän kolikoita. Noi. Oho, mä käytin ton nyt vähän turha aikaisin. Oho, Baby Days sai vähän kilpeä takapuolella. No, oliks siellä Luigi ekan? Älä osu banaaniin! Sillä on joku perseessä! Osuiko toisen Luigi? Ai se oli Jousi! Katteli vaan... Voi mitä fit! Osu! Osu! Eipä tietenkin. Ei muhu! Vitu Jousi nyt pois työltä. Naiset ensin. Huorat jälkeenpäin. Mihin pitää mennä, mihin pitää mennä? Apua. Eiks tää kääntynyt oikealle? Kiva, kun ei vähän aikaa pelannut tätä. Kaikki lehmät menee täällä saa. Häästi onneksi niistä ohitti. Ja kolikko. Sitähän mä tarvitsinkin. Vittu nurmikko. Hoh, ei tuu ketä. Yeah. Se oli easy peasy. Pystyn mä tööttää? Pysty. Mä hakkaan tuolla gamepadin mun tuolla taustalla. Tai tuolla. Se on tuolla lataustelakassa. Pelaan Pro-controllerilla. Pro-controller. For pro-players. Kävin itse asiassa hakemassa, mikäs päivä, mä kävin hakemassa perjantaina. Kävin hakemassa Wind Waker HD, ton Limited Editioni.
missä tuli Ganondorf-figuuri. Oli pakko saada se jotenkin. Mä innostun nyt tosta Zeldasta, kun mä aloitin sen pitkästä aikaa. Säly, et mikä on pistänyt sen tauolle tuolla. Niin saatana hyvä peli. Onks tää nyt se SNESin, on tää vissiin se ihan alkuperäisen. Onks tää se Donut Place vai mikä oli? Baby Daisy ahdista. Herkeli mä oon saanut boostin. Nohoho! Osus, yes. Yes. Niin, siitä vitu Limited Editionista. Mä olin sen tilannut tota... vissi aika alkuviikosta. Se on niinku keskiviikkoon tullut niinku mun kotipaikkakunnallani. Mutta kotipaikkakuntani on aika iso. Se ei ole tullut siihen niinku mun lähiposti. Kävin sitä niinku pari päivän sen jälkeen kysyä, että mikä kestää niinku, että samalla paikkakunnalla eikä vielä tullut tähän niinku lähimpään postiin. Sitten se rupesi niinku kattelemaan se muija siinä kassalla, että joo, että tää nyt tuntuu vähän oudolta, että se on varmaan unohtunut skannata. Sitten se menee kattoo sieltä jostain vittu. Täällähän tää on ollut pari päivää. Unohtunut skannata, vittu, että vitutti. No, ihminen tekee virheitä. Ei sille voi mitään. Oho, vika kierros. Viimeinen kierros. Pistäis tuo varmuudella tuonne ja taas kamas mun boost. Älä ammu niitä tulipalloja. Yhtä kivaa. Varsinkin kun mulla ei näe suojakilpeä. Tosta noin. Mushroom! Ohohohohoho! Et sä haluut tulla ohittu? Yeah! Taidette wins! Kiva. Next race. Sehän meni yllättävän hyvin. Mikäköhän on seuraavana? Cheap beat. Tää on nyt mirrorina, vittu, tää tuntuu varmaan oudolta. Tiit. Oho, mä en suunnattu boost. Varjo lähti sieltä aika kovaa. Hop! Oho! Ei tullu stunttia. Noin. Tästä voi ilmeisesti... Ei vittu, mä menin tästä mustalta. Voi oikasta. No, toi ei ollut kivasti tehty. Kuinka mä pommi näen? Din. No mitä helvettiä, vittu fädäs. Tökkii vaan vittu muilla. Ei! Tuolla on vittu mushroom. Jahuu! Ja mun eestä otti sen sitten. Mene... Mitä? Mitä tapahtui? Mä törmäsin siihen, että sit mä teleporttaan yhtäkkiä seinää päin. Din. Ho! Noniin, viides sija. Mit? Perkele! Mä ois pitänyt sitä banaaniin kai. Noniin, varjo. Nyt selvitetään välit. Haha. Too fat. Oikeastaan vähän täältä. Sitä oikoreitiksi mun voi sanoo. No. Ei ole yhtään kivasti tehty. Kolikko.
No, onhan se hyvä, saa lisää osia sitten. Kerää kolikoita. No, se oli ylivoimainen voitto. Vai oliko? Mä olin kyllä niin alussa. Alussa olin niin häviöllä. Vielä viimeinen. Next race. Mikä on viimeinen rata? Rata. Tuhan turnpike. Kuka muka tykkää tästä näin? Ei kukaan. Ei edes tuodet. Let's do this. Me ei vittu heti tonne seinään. Haluan olla täällä autojen välissä. Here I come. Hop. Ai, tuli mersu päin, saatana. Vai mikä se on? Saatana. Tästä tuosta. No, otetaan joo. Nyt tulee bussi. Ei mahtanut mitään. No niin. Vittu, käytetään kaikki vaan saman tien. Oho. Ei vittu, olis voinut vetää tähdellä noita kaikkia päin. Oho, älä nyt törmäile seiniin. Saatana baby Maria. Noin. Syö. Vittu busseja! Oi, mä oon ekana. Mitä helvettiä? Vielä yksi kierros. Oho, sieltä tulee kuorma-auto. Noin, sit mennään tänne seinään! Hänkin on miinotettu banaaneilla. Miten mä voin olla neljäntenä? Tää on mukavassa hitaampi re... Nyt mä oon ekan. Nyt joku itemi! Bussi. Siitä, niin. Banaani. Hop! Ja ekasia! Vittu kultane. Yes. Fuck yeah. 60 pistettä. Joo, tuo on mun lempihahmo tästä lähin. Ei vaan. Katsotaan. Katsotaan tulokset. MKTV. Oh my god. Kultainen pokaali. Niin sain uuden stampin, koska en ole pelannut tällä hahmolla. Ei me tämmöstä paskaa pistetä Miiversiä. Joku raja sielläkin. Mutta tosiaan, me nähdään seuraavassa jaksossa. Meikin oli Teri. Se on. Morjes.